Moikka kaikille! Tämä on sitten mun kolmas video, jonka mä nyt kuvaan tänä iltana, koska noin kaksi aikaisempaa meni siihen, että mä selitin hirveästi kaikkea ylimääräistä, ja mä uskon, että teistä kovinkaan moni ei jaksaisi sitä sitten katsoa, niin mä nyt koitan pitää tämän videon sitten alle 3-minuuttisena. Eli tosissaan mä lupasin päivittäin lentokentälle lähtöä, mutta mä en jaksa enää alkaa kirjoittamaan nyt mun ajatuksia, ja ne on niin sekavassa järjestyksessä tällä hetkellä, että jos mä niitä yrittäisin kirjoittaa, niitä tuskin saa sitten kukaan mitään selvää. Niin mä päätin, että mä vlogaan nyt ekan kerran, kun on vielä aikaa sitten kikkailla tän YouTuben kikkaa, että jos se ei sitten onnistu. Koska yleensä kaikki, mitä mä teen, niin ei onnistu ekalla kerralla. Katsotaan nytte. Tosissaan mulla on kaikki pakattu, kaikki valmiina, vaatteet katsottu. Kaikki valmiina, niin valmiina kuin vaan voi olla. Kello on 11 ja me lähdetään lentokentälle 3:30. Mut mä en edes aio yrittää nukahtaa nyt, koska no ensinnäkään mua ei nukuta. Toisekseen mua jännittää niin paljon, että mä en oikeasti pysty olemaan paikallaan, niin mulla on ihan sellainen hirmu. Mulla on koko päivän ollut tosi hyperaktiivinen olo, että tehnyt vaan mieli mennä paikasta paikkaa ja kaikkea. Niin, no, mitäs mä oon soitellut kavereille, sukulaiset on soitellut vielä tänään. Käytiin Inarin kanssa kävelyllä vielä tuossa kotiseutua katsomassa ja kävin koiran kanssa kävelyllä ja syötiin perheen kanssa. Ja sellainen aika perusilta, tai no, ei nyt ihan perusilta, mutta sellainen ihan suht mukava ja normaali ilta. Ja pienemmät sisarukset on nukkumassa, toivottavasti mä en nyt herätä niitä tässä, kun mä höpötän. Ne ei lähde aamulla saattamaan mua kentälle, koska niillä on koulua ja täältä Hollolasta, Lahdesta ajaa sinne kuitenkin aika pitkään, niin sitten se olisi niille tosi rankka, kun ne joutuisi herää ajoissa. Niin päätettiin sitten, että mä sanoin nyt heipat, sanoin jo heipat, kun ne kävi nukkumaan ja silleen fiksumpi. Ja niin, no, mua jännittää ihan hirveästi, se varmaan huomaa jo tästä mun selityksestäkin, koska siinä ei ole mitään järkeä. Ja me lennetään siis ensin Itävaltaan ja sitten me lennetään sieltä Tokioon. Ja me ollaan Tokiossa keskiviikkoaamuna 7.30. Eli samaa aikaa seuraavan päivänä kuin mitä me täältä lähdettiin, mutta Japanihan on 6 tuntia tällä hetkellä Suomeen edessä, niin siinä tulee sitten se aikavyöhykkeiden läpilentäminen. Ei mulla oikein muuta, se tuntuu vaan jotenkin niin hassulta ja epärealistiselta ja vaikka mitä, että en mä oikein tiedä. Toivotaan, että tulee hauska vuosi ja kiitos kaikille lukijoille ja tervetuloa uudet lukijat ja anteeksi, että mä selitän tällaista kaikkea turhaa ja kommentoikaa postausehdotuksia. Mä yritän päivittää, että olen elossa. Olettaen, että mä oon elossa, kun mä pääsen Japaniin kuitenkin. Niin mä yritän päivittää sitten mahdollisimman nopeasti sukulaisille. Te voitte kysellä meidän äipältä sitä mun hostien osoitetta ja puhelinnumeroita ja tällaisia, jos niinku haluatte lähettää kortteja tai jotain. Ja mun Skype-osoitteenkin saa. Kaikki lukijatkin, jos kysyy vaan, niin kommenttiboksi. Kysykää. Toivottavakaa tsemppiä. Sitä tarvitaan. Ja semmoista. Mä laitan saunan äsken lämpenemään. Ja mä menen nyt vielä viikon kerran saunaa. Ja sit mä syön lisää mustikoita. Mä oon elänyt mustikoilla viimeiset 2 päivää nyt tässä. Kun niin. Mä alan taas selittää ihan ylimääräistä. Joo, mä menen nyt saunaa. Ja sitten me suunnistetaan tässä muutaman tunnin päästä kohti lentokenttää. Se olisi kai sitten niinku, se olisi sitten tässä. Ei mulla muuta. Kommentoikaa. Moi moi! Päivittelen Japanista sitten.